kaikki. Tänään taas maanantai. Mun pitää mennä taas kouluun. Ja meille tulee tänään uusi oppilas. Mut mä kuvan myöhemmin. Moikka! Moi! Mä kävelin nyt kouluun ja mulla on vähän kiire, niin moikka! Moi! Tää? Moi! Ootko sä uusi oppilas? Joo. Muuten, tiedätkö missä 5B on? Joo, totta kai. Mä oon siellä luokalla. Täällä. Moi. Jaas, kuka toi on? Joo. Moi, mä oon Anna Peltonen. En mä puhun sulle. Se on meidän uusi luokkalainen. Mikä ihme siihen meni? Tuu! Moikka, sä taidat olla Anna. Joo. Okei, tervetuloa, tosi kiva nimi. Kiitos. Sä voisit mennä istumaan tonne Karoliina ja Emilian väliin tähän eteen. Okei. Moi Emilia! Moi Anna! Jätä mut ja elokuva rauhaa. Mene takas sinne mistä tulit. Joo, mut mä vaan halusin... Joo, me tiedetään! Sä oot vaan itsekäs ja huomioon hänen pikku persko. Sä et ansaitse ystäviä. Tuu elkku. Häh? Ei kenenkään mun luokkalaisilla voi olla diabetes. Mä tietäisin sen. Emilia on diabetes. Moi kaikki. Tänään koulussa mun kaikki luokkalaiset sai tietää, että mä oon diabetes. Ja mä en ois halunnut myös saanut tietää sen. Ja mun ystävä Annaa kiusataan. Se on vielä, että mä tiedän, mun on pakko. Mitä ihmettä? Me oltiin bestiksi joku 5 vuotta. Emilia, oota! Miks sä oot surullinen? Kato. Miten se on nyt mennyt tekee? Sä, sinä siellä! Sä senkin ilkeä pikkuketku! Kas, mikä on saanut sut noin tuliseksi? Suu kiinni! Just niin. Elkku! Oikee ystävä ei paljasta toisen salaisuuksia. Elkku! Kaikita kokemaan jälkeen sä vaan jätät mut! Samat sanat. Äläkä kutsu mua elkuks!